vedetään hommia aamusta iltaa. Työjohtaja ei laadusta piittaa. Mikko ei oo liian tiikis. Perjantai kiitotaan firman piikki. No hallota Erska. Nyt heitäpä se puhelin seinään kuule. Ostetaan sulle uusi puhelin, uusi liittymä. Hirveen rutina kuuluu, sulla on mikrofoni varmaan paskana siinä. Veikko osas korjata se AOK aikoinaan noita älypuhelimia. Se otti siihen lasiin pois jolla pienellä. Sitten se Kiinasta, 5 kiinalaista sen kaveria, niin korjasi niitä näytteen. Toista viikkoa siellä autotallissa purki niitä puhelimia. Möi helvetin kallilla eteenpäin. Sitten vaihteli panssarilaseja kaverin. Niin. Japanista tilas lisää roino. Sitten ne ruuvas siellä minäkin, että eihän minä nakkisormilla ala vääntää niitä millin kokoisia ruuveja. Se oli tarkkaa homma, se oli milli ohi, se oli silmässä. Niin, kerro. Niin, pätki niin pahasti kyllä. Muistako Pekka ja Pätkä elokuva, se oli helvetin hyvä. Näettekö te Hiltunen kanssa no. Pätsukaroon? Ei vittu, onko se? Se voi olla semmonen amerikkalainen opossumi. Semmonen, hyi vittu, ne on semmosia isoja rottia. Saatana pesu. No tuollahan se menee tuolla alla, saatana. Juh! Se löi pää. Se äikähti Hiltunen. Vittu, että voi olla, no ei nuilla älykkytä hirveen. Juoksi tuo rekaan pilaan, tuo takapilari ja tainutti itsensä. Vittu, että on yhtä tyhmäkö meidän työpakan pena. On se pesukaru. Nämähän on semmosia perkele, tulee kipsilevystä läpikin noilla pitkillä kynsillä. Rääpii sieltä ja syö joku murot perkele. Nehän saattaa tulla välisenäkin läpi josta peltikaton välistä, niin yhtäkkiä herää aamulla niin vieressään möllöttä, niin luulet omaksi kissaksi saata. Hämää sitä, niin mä laitan sen laatikkoon. Okei. Minä puhun paskaa sinne. Niin, kato. Seurat tätä valloa vaan, niin minä muljuttelen tässä. Se on ihan jähmettynyt, kun se kattoo tätä valua. Helvetin hyvä! Katokko tyhmä elukka? Kuule. Ei vittu. Hetki menee, jahtaan täällä pesukarhua. Voisit sanoa, että me jahataan. Kato, minäkin voin saa joku palkkion, kuulitko? Ei tiedäkö me... Valla toti. En minä tiedäkään, että sinä olet tommonen saatana pesukaru kuiska. Ja kattokaako tyhmä elukka. Sillä on hännälle oma reikä siinä. Kerkeskö se purasta itselle ton reijän tuon hännälle? Mä laitoin sen hännän kato tosta raosta. Okay. Mutta kato, Veikko pelasi aikoinaan pielavella pleikkarilla sen nimistä peliä, kun Metal Gear Solid, niin tuli heti mieleen. Tiedätkö semmoista peliä? Kato, sä oot jo keksin tuohon. Niin jo. Onkohan tää paskaa? En minä tiedä. Kato, juoksee maantielle. Katsotaanpa tässäkö läpsähtääkö. Jää rekaalle. Otetaan koko paska kantoon ja... Nämä ellä ei olla bananinkuorilla ja paskalla nämä elukat. Mutta sulosihan ne on. Kirppu ja turkisa ja varmaan rapies eli vesikauhu. Niin kyllähän me Hiltunen sunkaan sille hyvä paikka löydetään, niin se voidaan... Joo, tai minä nakkaan auton kyytiin ja tuota Ellän lääkärillä laittaa piikin tälle perseeseen ja vähän siisti tuota turkkia sulle hyvillä saksille ja anna ainoalle kissaksi. Että nyt! Ja maksoi 9 000. Et sä noin voi tehdä. Voi. Mä sanon, että 9 000 ostin Kiinasta tämmöset. Tuo helvetin harvinainen rotu. No jumalauta, Hiltunen ihan itse omassa persoonassa. Kuka siellä huutelee? Mikä helvetti? Mikä sulla siinä me otettiin, on siinä? Hiltunen, anna tänne, mä otin sitten takatilaan turvaan. Me otettiin pesukaru kiinni, kun se pyöri tällä hallilla, niin auttoi vähän virkatehtävässä ja vallatonta. Niin, tästä kuulemma 4 000 saako, ne ei tarvitse olla. 4 000? Juu, ammattimetästä. Ei, että... Mikko! No? Kato minun syvälle silmiin. Mihin niistä? Silmiin, nopeutta pelkkä silmiin. Kato vaikka, jos oot homo, niin kato vaikka persesilinnä. Mitä helvettiä? Minä näen mitään. Hei! Missä minä oon? Kuka tämä laittoi nyt päälle? Saa happia, että aloittakaa pois tämä. Onko tämä joku muovipussi? Oli kaupan muovipussi. Hyi saatana.
Sinne kato reuma laittaa se katetri aina tuonne. Oota, minäkään oksentan. Saattaa olla, että noin Iinan paikkaiset kalsarit. Ei vaan, toinen tukee bokserit naamalle ja toinen nakkaa merre ja toinen varastaa minun auto. Ja... Ai, ei, et lyö minä, heimaa! Minä ei. Hakkaan kaikki täällä, kun en näe mitään. Tulkaa ette. Pian pois, Einfin. Merkel, ota tuostakin. Mihin ottakaa pois tämä pussi minun päästä. Rauhatu Mikko. Ottakaa pois tämä pussi. Pakokauhu iske. Mikko pysyy paikalla. Ottakaa pois tämä paska minun päästä. Noniin. Kato mitä sä teit. Oho. Tälle kolme tuntia muutama nappia painaa. Saa tällä rahaa juoksa. Se on ammatinvalinta kysyy. Minä käytän 30 työkalua ja ajan työmaalla ja kuuntelen poikien vittuulua, niin saan 40 tunti, niin ei sillä kuuhun mennä. Patti joille ryyppää ja hyvä, että kanootin ajelu saa siellä joku paskasen kosken laskee. Puolikin saa kypäräpäähän ja liivipakko, ettei hukuu vittua 20 senttiä vettä, mutta ämpärinkihän voi hukkua ja ei tippa niin, tapaa vaan miten se menee. Lukaa Pattijoelle laskeen koskia semmosella kumipaskalla 7 ukkoa kyyissä pitää niistä köysistä kiinni ihan innossa. Jee, isä, kerrankin ollaan, mutta tämmönen Niagaran puttos pitäisi laskea jossain tynnyriseen niin kuin joku Peppi Pitkä tossu. Niin siinä olisi meininki. Pitäisikö lähteä Niagaran puttoukseen ja potkaista Aino sinne tynnyriin ja hitsaisi kiinni sen kanne ja sitten niin vittu ei varmaan tulisi elävänä takaisin niin kuin Peppi Pitkä tossu. Sehän vaan kansi aukesi ja olipa kivaa. Voi vittu, sekin niin, lasten satu täyttä kuseetusta. Niin. Mutta kuuntelepa. Auto kuntoon ja lasku Esalle. Esa lupasi tarjota tämän kierroksen. Esa tänään leuhki, että hänellä on rahaa. Kuulemma nukkuu semmoisen patja-ala, mikä on täynnä seteleitä ja tyynyliina allakin, niin höyhenten tilalla on 50. Esan kanssa mennään tänään kato illalla ja kättä väännettä, niin siinä on tyyny sota, niin tuukko kattoon 1000 eurosta, kun me vähän rakastellaan. Häh? Tuukko? Niin siellä kuule, seteli lentääkö Esan kanssa ja myski haiseeko, kaksi kunnon työmiestä ottaa yhteen perkele. Muutamat stilkuvat otetaan siinä, minulla on hyvä valaistus olohuoneessa, niin noin räppästää siitäkö valetu ensin Esanin kookosöljyllä, niin kiiltääkö joulupallo. Kerro. Noni, Okei, Esa, en. Tien rauhassa. Ei me oikeasti olla niitä miehiä, mutta kato, Esa suuttuu aina, kun heittää vähän tuosta härskimpää huumoria. No halo, kuka siellä on? Jorpa Pekarla, Tsala Parte. Sakura, kuuntele tarkkaan. Minä sinun mikä baby girl oo, enkä parti, enkä mitään muutakaan. Palata. Ja kerkee hiera sen ees kahvihuonees. Suivata ei tää nope ruiseipä ja eiköhän mennä.